koiranjalostus on ominaisuuksien parantamista, mutta koirassa on aika paljon ominaisuuksia, joita pyritään parantamaan. Ja ne ominaisuudet liittyy ulkonäköön, käyttöominaisuuksiin ja moniin muihin sellaisiin asioihin, jotka ihmisille on tärkeitä. Itse koiran lisäksi jalostuksessa on tärkeää tietysti se, mitä me ei voida nähdä, eli koiran terveys. Ja myöskin luonne, käyttöominaisuudet on erittäin tärkeitä, koska koiran kanssahan täytyy pystyä elämään myöskin, ja silloin se myöskin sen luonne on jalostettava ominaisuus. Meillähän tehdään paljon terveystutkimuksia, paljon enemmän kuin monissa muissa maissa. Ja mikäli näitä terveystutkimuksia pidetään mittarina, niin suomalaisten koirien terveys kansainvälisesti on hyvällä tasolla. Meillä tehdään paljon tutkimuksia, meillä on paljon rajoituksia myöskin koirien terveyden suhteen jalostukseen käytettäville yksilöille, mutta vielä on paljon parannettavaa. Kennelliiton rooli koirien jalostuksessa on tärkeä suunnannäyttäjänä, raamien antajana, tämmöisen kehyksen luojana ja nimenomaan siihen suuntaan, että koirien terveys ja hyvinvointi kokonaisvaltaisesti otetaan ensimmäiseksi kriteeriksi ja sitten sen jälkeen vasta aletaan katsoa muita ominaisuuksia. Suomalaiset kasvattajat on pääsääntöisesti ja valtaosiltaan erittäin valveutuneita ja vastuullisia ja miettivät hyvinkin tarkkaan jalostuskoirien valinnat. Ja siinä suhteessa meillä on asiat paljon paremmin kuin monissa muissa maissa. Mutta parannettavaa tässäkin suhteessa on. Koirien määrä on lisääntynyt, tutkimukset on lisääntynyt ja tieto on lisääntynyt. Ja sitä myöten näyttää siltä, että myöskin terveys olisi mennyt huonompaan suuntaan. Minusta näin ei ole. Terveys on mennyt minusta parempaan suuntaan monissa asioissa. Monissa roduissa ollaan edistytty hyvin monien sairauksien osalta. Ja tänä päivänä esimerkiksi nämä meidän geenitutkimukset, jotka on tullut mukaan, niin on suorastaan poistanut joistakin roduista tämmöiset aikaisemmin melko yleisetkin perinnölliset ongelmat. Eläinlääkäreiden kanssa tehtävä yhteistyö on meille tärkeää, koska eläinlääkärit on niitä, jotka päivittäin sitten hoitaa koiria, jotka on ikään kuin sit kärsii näistä epäonnistuneen jalostuksen tuloksista. Me saadaan eläinlääkäreitä paljon tietoa ja myöskin eläinlääkärit on mukana tekemässä näitä terveystutkimuksia. Ja heidän roolinsa tässä valistustyössä ja kasvattajienkin ohjauksessa ja koiran omistajien ohjauksessa niin oikeaan suuntaan niin on todella merkittävä. Oikeastaan ei voida varmistaa sitä, että ei syntyisi sairaita yksilöitä. Me ei kaikkien ominaisuuksien taustalla olevia geenejä vielä tunneta, eikä myöskään näitä tekijöitä, jotka vaikuttavat sen sairauden puhkeamiseen. Mutta mikäli me käytetään mahdollisimman terveitä, mahdollisista pitkäikäisistä suvuista peräisin olevia koiria jalostukseen, me voidaan vähentää riskejä. Ja sitten jos me tehdään näitä terveystutkimuksia, eli tutkitaan se, mitä pystytään tutkimaan, niin riskit pienenee. Mutta 100-prosenttista takuuta ei voida koskaan antaa sille, ettei pennussa ilmenisi myöhemmin jotain sairautta tai jotain epätoivottavaa piirrettä.